Päivää, Palo! Jaha, sitä on nuori yli keski-ikäinen ylioppilas päättänyt ryhtyä ensimmäisen oppimistehtävän tekemiseen. Jospa minä vähän neuvoisin, kun itsekin olen muutaman kurssin tuonne internettiin aikanaan raaputtanut. Ihan ensimmäiseksi sinun tulee lukea tehtävänanto. Kuulepas! Lue se kokonaan! Seuraavaksi sinun tulee tutustumaan tehtävänannossa mainittuun pakolliseen lähdekirjallisuuteen. Lue se kokonaan! Se on pakollinen lähde! Toisin sanoen, tehtävääsi ei voida hyväksytyksi lukea, ellei pakollista lähdettä ole siinä käytetty. Tehtävässäsi toki saat käyttää muutakin kirjallisuutta kuin pakollista lähdekirjallisuutta. Ja aina on tärkeää ja kiinnostavaa sinun oman ajattelusi ilmaiseminen, jota tekstissäsi selkeästi erottuu, mikä on sitä omaa ajatteluasi, mikä taas lähdekirjallisuudesta peräisin olevaa materiaalia, on lähdeviitteiden oikeaoppinen merkitseminen tärkeää. Jos esimerkiksi käytät sanatarkkaa lainausta, muista merkitä tekstisi lainausmerkkien sisään. Laittaa lainausmerkkeihin. Vaikka sen olisi itse kääntänyt. Niin kyllä, jos kyseessä todella on sanatarkka lainaus. Näillä kaikilla ohjeilla varmistat sen, että et vahingossakaan sorru plagioinnin syntiin. Anteeksi, minkä? Plagiointi on toimintaa, jossa henkilö esittää toisen tuotoksen omanaan. Kyse on tekstin tekijän oikeuksista. Ja se tarkoittaa, että toisen tekstiä ei saa käyttää ilmoittamatta sen alkuperää. Mitä sitten tapahtuu, jos vahingosta plagioi? No jos kyse on puhtaasti vahingosta, niin asia selviää ohjauksella. Mutta jos kyseessä on tahallinen teko, niin silloin ryhdytään asianmukaisiin toimenpiteisiin.